uuden videon pariin. Meillä on tänään Ville, joka on hulluna tänään. Missäs Ville oot? Haluaisitko saada kamera tuohon? Ei. Katso, tänään videossa toi on haastevideo. Ja katsokaa miten Ville ampuu mun jalkoihin. Jo oikealla jouspyssyllä. Entäs päähän? Et ammu päähän. Mutta kun en mä osaa amputella jouskarilla. No niin, nyt osaan. Mun jalkoihin. Toi oli tosi paha. No niin, nyt sun vuoro kuvata sun jalkoja. Okei. Hyvä. Pitele tolleen. Tolleen. Hattakaa. Mä katon näkyykö sun jalat. Näkyy hyvin. Apua, jos tämä nyt epäonnistuu, niin se on P-homma. Jos sun jalkaa suoraan. Mm. Melkein. Jatka vaan. Vitsi, mä säikähin. Jatka vaan. Se pitää vaan olla säikähys. Ei kun oikea. Okei, mutta mä vaan säikähin niin kovaa. Okei. Mm-hmm. Hei, pitele sun jalkoja. Taas se. Kato. Tolleen. Mä katon näkyykö sun jalat. Hyvä, näkyy. No niin, Pitele vaan tossa asennossa sitä. tuo oikeesti nyt, herra jumala! Oikeesti. Okei. Ville. Eikä se ollut hyvä kohta videossa. Oli ihan oikeesti. Pro. Okei, Ai. jatketaan videota. Tää ei oo kestänyt pitkään, niin jatketaan vaan. Niin, mutta lopetetaan tähän videoon, koska ei enää haista videota. Please. No, oot sä nyt niinku hullu. Ja lopuksi sanotaan. Lapset, varoitetaan. Tätä testiä ei kannata missään nimessä tehdä. Kato nyt mikä jälki. Ikäraja. Kato nyt mikä jälki tuli. Tollanen. Joo. Kattokaa mikä jälkimuutos tuli Villelle. Näytä sun jalkoja. Missä jalat on? Mä näen niitä. Ei nyt se haittaa. Okei. Ja siinä on nyt videon loppu. Ville, tuu kuvaa. Ville, tuu kuvaa. Mun jalka on niinku murtu tässä, anteeksi. Ei oo murtunut. No niin, heippa vaan. Tässä on Ville ja Ilja. Ja lapset muistutetaan, ei käännätä. Heippa!